Joo, eli mä oon tosiaan Paanasen Lenni ja tervetuloa videon pariin. Ja tänään me kuvataan tämmönen pikku video, missä vähän höpötellään minkälaista oli asua laitoksessa. Eli tosiaan jos joku ei tiedä, mä asuin itse laitoksessa koko mun nuoruusiän. Ja näin, mä vähän kerron niistä ajoista. Ja voi vähän niinku syventyä näihin päihdeongelmaan, mielenterveysongelmiin ja näin. Mä kerron teille minkälaista tää oli ja näin. Lähdetään suoraan videon pariin. Joo, eli tosiaan mä menin eka kerran laitokseen, kun mä olin nelosluokalla. Ja silloin mä menin tosiaan semmoiseen vähän chillimpään perhekotiin. Ja mä asustelin siellä noin puoli vuotta. Ja sit mut päästettiin niinku taas sijoituksesta pois. Ja mä asuin jonkin aikaa mun äidin luona. Mut sitten asiat niinku riistäytyi käsistä. Ja siitä lähtien sit kun mä menin sijoitukseen, niin mä olin laitoksessa niinku siihen asti, että mä olin 18. Ja laitosaika ei silleen ollut kovin helppoa, että niinku tosi paljon tullut nähtyä kaikkea niinku laitoksessa, mitä siellä nyt tapahtuu. Väkivaltaa ja tämmöstä. Ja tosiaan mä olin 13 ja mä olin just muuttanut Jyväskylän laitokseen. Ja silloin mulla niinku alkoi päihdeongelma, että mä rupesin ryyppää. No mä olin jo ryypännyt aikaisemmin, mut se mun juominen oli semmoista tosi niinku pientä. Eli se ei ollut niinku mitenkään ongelmallista ja näin. Ja mä aloin jo juomaa. Sitten mulla tuli 14-vuotiaana, mä rupesin niinku polttaa pilveä. Eli tuli kannabis ja näin. Ja siitä sitten meni vuosia ja päihteet kuului paljon elämään ja näin. Tuli tehty kaikkia rikoksia, joista on sitten tuomittu. Mä en niitä nyt lähettäisi sen enempää erittelee, koska nämä on sellaisia juttuja, mistä mä en oikein puhu tai näin. Ja joo, mä olin laitoksessa yhteensä siis varmaan 6 tai 7 vuotta. Ja mä oon kiertänyt tosi paljon laitoksia. Mä oon ollut 10 paikassa melkein. Mä oon ollut tosiaan hyvissä paikoissa, mä oon ollut huonoissa paikoissa. Sitten mulla on mielenterveysongelmia, psykoosi, taipumusta ja näin. Et senkaan on ollut tosiaan tosi vaikeaa, että mä oon ollut usein osastojaksoilla. Ja sit mä oon ollut niinku erityisen vaikeahoitoisten alaikäisten osastolla. Ja ainut syy miksi mä haluan jakaa tän ei ole niinku se, että mä haluaisin jotenkin niinku olla hienompi ihminen mitä mä oikeesti oon. Vaan mä tiedän täällä somessa on monia nuoria ihmisiä, ketkä niinku kärsii samoista ongelmista kuin mä. Ja näin. Ja mä haluan niinku jakaa sitä omaa kokemusta teille, että te voitte ymmärtää, että ette ole niinku yksin tämän asian kanssa ja näin. Mä todellakin tiedän, mille monista tuntuu olla laitoksessa ja näin, että niinku, mä silloin vaan niinku, kun mä asuin laitoksessa, niin mä tajusin sen, että ei se laitos loppupeleissä ole niin paha paikka, että kuitenkin nyt kun mä oon 18, mä oon joutunut ottaa enemmän vastuuta asioista ja näin. Että niinku, laitos ei ole semmoinen paikka, että tiedätkö, ainakin mulle se oli ehkä niinku enemmänkin pelastus, että mä pääsin laitokseen. Koska mä veikkaan, että mun elämä ei olisi tällaista, jos mä en olisi ollut laitoksessa. Ja että mä pystyisin niinku elää tätä elämää tälleen suht normaalisti. Ja laitoksessa oikeastaan niinku, se oli helppoa elämää. Kaikki tehdään niinku melkeinpä sun puolesta, ruoka, kaikki vaatehuolto, tämmöiset. Ja kaikki rahoitus tulee laitoksen puolesta. Ja en mä niinku sanois, että se mulle henkilökohtaisesti oli niinku semmoista, että mut pakolla pidettiin siellä. Mulle se oli ehkä niinku enemmänkin pelastus. Mä pääsin sit laitokseen. Joo, toki oli niinku paskoja päiviä, vitutti ja näin, että ois vaan halunnut pois. Mut nyt kun mä mietin, kun mä oon niinku täysikäinen,
18 itsenäistyvä nuori. Niin kyllä laitos silleen oli itselle se turvapaikka. Ja siellä on kuitenkin ohjaajia, keihin voi turvautua ja ne on niin kuin ala-ammattilaisia, ne tietää tosi paljon asioista ja näin. Eli mulle itselle niin kuin laitos ei ollut mitenkään niin kuin paha paikka. Joo, onhan siellä kaikkea. Siellä on muut nuoret, siellä on päihteet, siellä on väkivaltaa ja näin. Se nyt on sanomattakin selvää. Ja joo. Mut joo, tämmönen pikku video ja tosiaan mä haluan myös sanoa, että mulle saa ihan vapaasti tulla puhua, niin kuin, jos haluatte keskustella näistä mielenterveysasioista. Mä voin heittää mun snapin tohon deskiin ja tosiaan mulle saa ihan tulla puhua näistä asioista. Mä koitan auttaa minkä mä kerkeen. Mulla on kyllä itselläkin niin oma elämää ja tosi paljon kiireitä ja näin, mutta mä haluan kyllä auttaa niin nuoria, että niin kuin, kun mä näen, kun mä oon itekin nuori, niin mä näen mikä teidän tilanne on, niin monta ihmistä kun mä pystyn auttamaan, niin mä autan mielelläni ja näin. Mut joo, tämmönen pikku video tähän väliin ja tosiaan mä poistin mun vanhat videot, kun mä en tykännyt oikein tosta laadusta mitä mä tein ja tälleen ja se kontentti oli vähän shaisee, niin joo, nyt puhallellaan uusilla tuolilla eteenpäin ja näin. Mut joo, nähdään ensi videossa.